miksi mä tanssin? Se, että saa liikkua musiikkiin ja liikuttaa kehoa ja luoda jotain ja olla vapaa. Se on semmoinen ilmaisukeino, ei sanallinen, ei kognitiivinen ilmaisukeino, joka on hyvin syvällä meissä. Mun mielestä tanssi sopii ihan kaikille. Tanssimisessa on parasta kaikki se fiilis ja kulttuuri ja kaikki se yhdistävät tekijät. Liikkuminen on hyvää ja musiikki on hyvää ja sitten kun ne yhtyy toisiinsa, niin sitten se vasta onkin hyvää. Niin kliseiseltä kuin se kuulostaakin, niin se on mulle elämäntapa. Joka päivä saa työskennellä liikkeen kanssa, tutkia ihmiskehoa ja mieltä. Sitä on niin eri maailmassa hetken. Tanssi on rikastanut mun elämää aika paljon. Jotenkin se on tarjonnut niinku mahdollisuuden just ajatella eri tavoin tai löytää erilaisia näkökulmia. Tanssin kautta mä haluan välittää ihmisille tunteita, tunnelmia, aistimuksia. Tanssi on mulle terapiaa. Silloin kun mä tanssin itse tai katson tanssia tai luon tanssia, niin silloin kaikki arjen huolet unohtuu ja keho ja mieli elävä täydellistä elämää, hienoa sellaista. Tanssimisessa on parasta ihan se, että voi kokea olevansa ihan tässä ja nyt ja kaikki on sallittua. Mä tanssin oikeastaan melkein kaikkialla, vaikka mä en osaa tanssia. Tanssimisessa on parasta itse tanssi, se taide ja hienot ihmiset.